Oletteko te ikinä miettinyt, että jos te ostatte 200 € auto, mihin asti te pääsitte sillä? Nyt on vuorossa kuskinvaihdos. Mä hyppään ekaa kertaa tänään rattiin täällä Ukrainan puolella. Hiukan jännittää. Joni ja Tumppi meni vessaan. Ja saatiin vaihdettua valuuttaakin. Ja täällä bensa maksaa tällä hetkellä noin 90 senttiä. 89-90 senttiä. Tosi halpaa ja meillä on tosi vielä pitkä matka Kiovaa. Lämpötila on noin 5,5 astetta. Aika lämmintä. Ja ollaan kohta hotellilla. Nyt ollaan Kiovasta enää 20 kilsaa. 20 kilsaa, tai no sanotaan 20-30 kilsaa Kiovan keskustasta, mutta meillä on enää hotelle 20 kilsaa ja kello on tosiaan ton verran. Ja mä oon tähän verran. Siellä on paljon meillä nyt tänään. Joo, nyt ollaan tultu siis hotellille tänne Kiovaa. Meillä on tosiaan tämmönen huone. Tää on ihan vitun iso. On humalassa, kun saatan sanoa tuumat väärin. Ja se on noin pieni puutarhalehti. Hei. Ja se on hitsattu umpeen ja siihen on vedetty liiti. Ja sinne ajetaan runkoverkon paine. Ja sit se on tyyliin semmonen saatanen kusiletku tuosta palottaa. Eihän nyt mikään ajovideo ilman meidän... Mitä se on? Se on Zubrovka. Zubrovka. Niin eiköhän pistetä poille juttu oikeesti käyntiin, loppuu se paskan puhuminen. Niin, joo, siitä aloitettiin. Höppyä huulee. No kai se on tehty työtä käskettyä. Justiin. Kattellaan sitten Ylöjärvellä vai mitä niin? Tuoksu vähän semmoselle pesuaineelle. Mä en tiedä yhtään miltä tää tuoksuu. Minkä makunen tää on? Vittu, anna se tänne se pullo. Katajan Marja, kun Tumppi sanoi aluksi, että tää on mustikka, mutta siinä on selkeästi kataja. Katskult, se näyttää kyllä, tieksää, hei. Hei, maista nyt ite tätä. Onks tää nyt sitä? No sitä, mitä sä kaadoit meille, että kyllä se varmaan pitäisi itse tätä, mitä sä muille tarjoilet. Venä. Juo nyt se. En mä tarjoa. Juo se nyt. Ihme juomaa tässä. Sanon hyvin vitsi. Kyllä parempiakin vitsejä ollaan kuultu, tieksää tältä kohdalta. Tässä kohtaa seuraavana aamuna Tumpin juhlimisien jälkeen huomattiin, että me ei tosiaan tultais pääsemään Tchernobyliin, koska me ei saatais millään anottua noita lupia tolla aikataululla, mitä me oltais Kiovassa. Ja tosiaan aivan omaa typeryyttään, koska ei tajuttu soitella puheluita ja anoa niitä lupia valmiiksi, mutta osakseen varmaan johtuu siitä se, että me ei luotettu, että toi auto edes kestää Kiovaan. Seuraa kamera. Joo, me lähdetään tosiaan nyt Chernobyl-museoon. Käytiin tossa vetää Kiovan kanaa perunamuusilla. Ja aika omituisen makuisella joulualueella. Se oli aika semmonen makean hapan. Se oli tosi outo olueksi. Mutta Kana arvosana. täys 10. 10 oli. Yritti voi sisällä. Ihana perus. Täys 10 ja koko keissi ei maksanut kuin 5,90 €. Ja nyt lähdetään tosiaan tonne eteenpäin. Oho, nyt päästiin tämmöiseen spottiin täällä. No ei me kyllä kauhean montaa metriä edellisesti päästy. Maisemia löytyy. Täällä on professional photographer vauhdissa. Tumppi on nyt sivistyneesti kerrankin tän matkan aikana. Viskiä. Joo, vitu hyvä toi omena. Ei oo kyllä ollenkaan vahva. Maistuu tyyliin jollekin 17 rossaselta. Se on varmaan sitä viskilikööriä. Tää on viskilikööriä, mutta tää on joku 20-30 luokkaa. Joo. Mutta ihan vitu hyvä. Joo. Suosittelen. Meillä on nyt luvat videokuvata, missä me ollaan.
Ollaan Chernobyl-museossa, koska me ei päästy itse Chernobyliin, koska täällä on pyhät alkamassa ja kaikki on kiinni. Mä pitänyt olla 2 viikkoa aiemmin lupia. Meidän piti tulla nyt sitten museossa käymään. Hyvitetään tää nyt sit sille. Jep. Meille ajeltiin tätä vanhan laskelmaa. Ajettiin koko matkan tää tie. Eilen tultiin tuota laskelmaa pitkin muuten. Korostin jo tossa. Mä sanoin Tumpille, me ollaan varmaan laskelmaa. Noissa noin varoitusissa potteissa vähän enemmän. No joo, sitä enemmän. Me mentiin noistakin. Korosteena just. Me mentiin just niistä pahimmista laskelmista. Tai alueesta näin. Tehdään nyt kato mitä täällä on. Elikkä nyt olisi niinku meininki se, että pitäisi hakea mulle vaatteet, kun meikäläisellä on Merso-huppari, ei näy varmaan siinä. Mutta sit mulla on tommoset jenkkikollarit alla, että mielellään pitäisi hakea joku suorat housut ja joku kauluspaita. Joo. Mutta mulla itellä tämmönen pakkastakki täällä päällä, niin tää on aika jokseenkin niin vähän liikaa tuntuis oleva. Vähän meinaa tulla hikikin täällä. Joo. Tää räjähtää koko laitos.